Vahva. Ilmastolaki. Vahva. Ilmastolaki. No, minä olen Meri Pukarinen ja edustan maanystäviä ja on polttava kysymys ilmastolaki-kampanjan koordinaattori. Ja olen täällä Eduskuntatalon edustalla tänään luovuttamassa tämän meidän ison kampanjakoalition esitystä ilmastolaiksi eduskunnalle. Ja hallitushan tosiaan on ilmastolakiin sitoutunut, eli sen valmisteluun, ja se prosessi on tässä käynnissä, mutta siitä sisällöstä käydään vielä aika koviakin poliittisia vääntöjä, ja me ollaan tänään tuomassa meidän oma näkemys siitä, että mikä tarkoituksenmukainen, ikään kuin vahva ja kattava ilmastolaki on. No, mitä tällä tempauksella ja teidän valmistelemalla koalition lakiesityksellä halutaan saavuttaa? No, me halutaan varmistaa ensisijaisesti, että Suomen ilmastopolitiikkaa toteutettaisiin merkittävästi nykyistä johdonmukaisemmin ja tavoitteellisemmin. Perinteisestihän ohjauskeinot on koottu tällaisiin ilmasto- ja energiastrategioihin ja erilaisiin toimenpideohjelmiin, jotka on varmasti ollut sinänsä hyvää tarkoittavia, mutta eivät ole johtanut haluttuun päästövähennysvaikutukseen. Ja ilmastolaki olisi se kaikkein vahvin sitoutumisen keino ilmastonmuutoksen torjuntaa Suomen osalta, ja sen takia jo pelkästään laki olisi hyvä. Sitten sisältöpuolelta haluttaisiin, että tavoitetaso nousee vastaamaan parasta saatavilla olevaa ilmastotieteellistä ymmärrystä tarvittavien päästövähennysten suuruudesta, ja että päästövähennystoimenpiteet kattaa ihan koko yhteiskunnan sektori. Eli kaikkien pitää osallistua tarvittavalla painolla, eikä kukaan pääse ikään kuin koira veräjästä. Kuinka kansalaisjärjestökoalition esitys ilmastolaiksi eroaa ilmastolain virallisen esiselvityksen lakiesityksestä? No, ei varmasti kovinkaan yllättäen sillä tavalla, että meidän lakiesitys menee ikään kuin pitemmälle. Eli meidän esityksessä on kunnianhimoiset päästövähennysprosentit vuosille 2020 ja 2050, jotka on sitten jyvitetty 4-vuotisiksi hiilibudjettikausiksi. Ja tämä varmistaa sen, että kaikkien hallitusten tulee tällä tarvittavalla tahdilla vähentää päästöjä, eikä voi jättää sitä seuraavan hallituksen harteille. Sen lisäksi meidän mielestä koko yhteiskunnan pitää todella osallistua tähän päästövähennystalkooseen ja haasteeseen. Eli myös päästökauppasektorilla pitää toteuttaa nykyistä kunnianhimoisempia toimenpiteitä, eikä voi piiloutua EU-selän taakse. Oikeastaan, jos vetää yhteen, niin se johdonmukainen ikään kuin lakikone, lakimekanismi, joka varmistaa sen, että ilmastotieteen mukaiset päästövähennykset toteutuu halki yhteiskunnan.